Tarkastelemalla uudelleen yli 50 vuotta sitten kerättyä kuupölyä, NASA on löytänyt todisteita, jotka haastavat joitakin sen vanhimmista teorioista. Näytteet kerättiin Apollo-lennoilla vuosina 1969–1972 alkaen Apollo 11 ja päättyen Apollo 17. Monet kivistä ovat museoissa tai lahjoitettu 135 maan kansalaisille, mutta osa on jäänyt NASAlle. Tutkijat ovat huolellisesti analysoineet niiden kemiallista koostumusta, vaikka suurin osa tästä tutkimuksesta tehtiin pian lentojen jälkeen. Niiden säilyttämiseksi monet näytteet ovat pysyneet suljettuina tyhjiösäilytyksessä siitä lähtien, aina tähän päivään asti, ja se mitä he löysivät, pakotti tutkijat miettimään uudelleen vuosikymmenten oletuksia. Kuun pinta koostuu kuun regoliitista, irtonaisesta kerroksesta materiaalia, joka peittää kuun pinnan. Kuun regoliitin hienoin osa on pöly ja maa, kun taas suuremmat kuun kivet tarjoavat tärkeää tieteellistä tietoa. Vanhimmat kivet paljastavat arvokkaita vihjeitä kuun alkuperästä ja varhaisista materiaaleista. Kuu, joka syntyi yli 4 miljardia vuotta sitten, on voinut olla tärkeä maan kehitykselle. Tässä vaiheessa asiat muuttuvat arvoituksellisiksi. Voisivatko nämä muinaiset kivet selittää, miksi maalla on valtameriä? Jo ennen Apollo 11 tiedettiin kuun olevan karu kivi, mutta sillä oli silti tärkeä rooli. Maan varhaisimpina aikoina olimme niin sanotulla kultakutorivyöhykkeellä, harvinaisessa tilassa, jossa kaikki tekijät yhdistyvät ja tekevät planeetasta elinkelpoisen. Maa on toistaiseksi ainoa tuntemamme planeetta, joka pystyy ylläpitämään elämää, ja siihen vaikuttaa yksi ratkaiseva tekijä. Vesi, vedyn ja hapen yhdiste, jota maassa on maailmankaikkeudessa melko harvinaista. Monilla muilla planeetoilla meret ovat myrkyllisiä tai juomakelvottomia kemiallisia keittoja. Silti veden on täytynyt tulla jostain. Tämä kysymys on ohjannut tähtitieteellistä tutkimusta vuosikymmeniä. Puoli vuosisataa tiedemiehet luulivat tietämänsä vastauksen. He olivat väärässä. Ei tiedetä tarkalleen, kuinka kauan vettä on ollut maassa, mutta todisteet viittaavat siihen, että sitä oli olemassa jo kauan ennen kuin kuu muodostui. Noin 4,5 miljardia vuotta sitten suuri törmäys loi kuun, höyrystäen maan pintaa ja verhoten sen paksuun kivihöyryilmakehään. Tämä tapahtui kauan ennen elämän syntyä, sillä ensimmäiset yksisoluiset eliöt ilmestyivät noin 3,7–4,1 miljardia vuotta sitten. Tämän mullistavan törmäyksen jälkeen olosuhteet olivat täydelliset elämän synnylle. Voisiko yksi törmäys todella luoda edellytykset tuntemamme elämän synnylle? Tämä ajanjakso ajoittuu myöhäisen raskaan pommituksen aikaan, jolloin aurinkokunnassa oli paljon enemmän taivaankappaleiden törmäyksiä. Tämä olisi lopettanut kaiken elämän maassa, jos sitä olisi ollut. Planeettaa ravistelivat jatkuvat räjähdykset. Sen pinta kiehui ja leimusi, mutta tuhon sijaan maa muovautui voimalla. Lukemattomat raskaat kappaleet törmäsivät planeettaan, tuoden uusia alkuaineita ja muokaten pintaa. Yksi näistä alkuaineista saattoi olla vesi. Vallitsevan teorian mukaan maan vesi saapui törmäysten seurauksena aurinkokunnan muista osista peräisin olevien kappaleiden kanssa. Merkurius ja Venus eivät pystyneet säilyttämään vettä, sillä ne paahtuivat auringon läheisyyden vuoksi. Mars saattoi hetken aikaa ylläpitää valtameriä, kuten muinaiset joenuomat osoittavat, mutta menetti sitten ilmakehänsä ja sen myötä mahdollisuuden elämään. Maa loi valtameret ja vakaan ilmakehän, mikä mahdollisti kaiken myöhemmän. Mutta entä jos tämä ei olekaan koko totuus? Yliopistojen avaruustutkimusyhdistys on säilyttänyt osan kuun kivistä ja paljon hienojakoista regoliittia vuosikymmeniä. Materiaalin tutkimusta säädellään tarkasti näytteiden koskemattomuuden varmistamiseksi, mutta ominaisuuksien tutkimus jatkuu. Tohtori Tony Garganon johtama tutkimusryhmä tutki hiljattain suuren kokoelman kuun näytteitä, hyödyntäen tarkkoja kolmoishappi-isotooppmenetelmiä. Tämä mahdollisti kivien molekyylirakenteen tarkemman tutkimisen, mutta tulokset herättivät enemmän kysymyksiä kuin vastauksia. Totuus saattaa piillä kuun rakenteessa ja siinä, mitä se voi paljastaa maasta. Vaikka planeettamme näyttää vakaalta, se ei sitä ole. Mannerlaatat liikkuvat jatkuvasti, hitaasti tuhoten ja muokaten pintaa uudelleen. Maa, jota pommittivat meteorit ja komeetat sen muodostumisen aikana, on kadonnut kauan sitten, eikä se ole jättänyt jälkeä siitä, mitä nuo iskut toivat mukanaan.
Kuu sen sijaan kertoo toisenlaisen tarinan. Se on ilmaton, muuttumaton. Miljardia vuosia lähes koskemattomana maata kiertänyt kivenkappale on täydellinen aikakapseli. Jokainen kerätty kivi säilyttää vihjeitä kuun muodostumisesta ja koostumuksesta. Vaikka maa ja sen kiertolainen eroavat, niiden monet piirteet johtuvat samoista kosmisista törmäyksistä. Tutkijat ovat nyt lähempänä kuin koskaan sen salaisuuksien paljastamista. Tutkijat tutkivat kuun kivien ja regoliitin molekyylirakennetta ainutlaatuisia isotooppeja hyödyntäen ja saivat enemmän tietoa kuin aiemmin oli mahdollista. He havaitsivat metallisia alkuaineita, joita on meteoriiteissa, ja osoittivat suuren osan kuusta syntyneen valtavissa törmäyksissä miljardeja vuosia sitten. Mutta heidän ensisijainen kohteensa oli vety, ja todiste siitä, että nämä törmäykset toivat vettä aurinkokuntaan, ja he löysivät sen, mutta eivät tavalla, jota he odottivat. NASAn tutkijoilla on nyt kattavin kuva kuukivien molekyylikoostumuksesta. He löysivät vetyä, mutta eivät odottamaansa määrää. Jos meteoriitit olivat tärkeitä veden synnyssä aurinkokunnassa, koska kuu on pysähtynyt ajassa, sen kivien vety kertoo todennäköisesti, millaista ainetta maahan saapui sen valtamerien ja ilmakehän syntyessä. Tuo pieni ero muuttaa käsityksemme maan veden alkuperästä. Jos tämä oli se määrä vettä, joka päätyi maahan meteoriittien törmäyksistä, todennäköisesti jään mukana kuljetettuna, on hyvin todennäköistä, että se olisi haihtunut nopeasti. Maalla ei olisi voitu muodostaa ilmakehää tai meriä. Tämä monimutkainen kemiallinen prosessi, joka muodostaa vettä, kierrättää sitä ilmakehän kautta ja palauttaa sen takaisin maahan, ei olisi koskaan alkanut, mikä tarkoittaa, että itse elämä ei ehkä olisi koskaan saanut alkuaan. Tämä herättää kysymyksen, joka on vaivannut tiedemiehiä vuosikymmenten ajan. Miten kaikki sai alkunsa? Löydökset ovat saaneet tiedeyhteisön pohtimaan maan veden alkuperää ja haastamaan vanhan meteoriittihypoteesin. Uudet analyysit osoittavat, ettei meteoriittien tuontiteoria olekaan niin vahva kuin vety- ja kuunäytteet aiemmin vihjasivat. Nykyiset havainnot viittaavat, etteivät meteoriitit todennäköisesti olleet pääasiallinen lähde. Jos ne olisivat olleet, kuun pinta olisi nykyään hyvin erilainen. Ehkä jopa muistuttaisi Marsin muinaisia, kosteampia maisemia. Tämä tarkoittaa, että tutkijoiden on täytynyt etsiä selitystä muualta. Tämä on perimmäinen mysteeri. Miksi olemme täällä? Ilman vettä ei olisi ihmisiä. Tutkijat etsivät nyt samankaltaisia selityksiä. Meteoriitit ja asteroidit ovat planeetan suurimpia törmäyksiä ja muokkaavat sen pintaa. Suurin törmäys elämän synnyn jälkeen johti dinosaurusten sukupuuttoon ja pelko uudesta, joka voisi tuhota ihmiskunnan, elää yhä. Ne eivät kuitenkaan ole galaksin yleisimpiä kappaleita. Komeetatkin lentävät galaksin halki, mutta eivät ole kivestä. Ne koostuvat lähinnä pölystä ja jäästä, joten niissä on enemmän vettä. Kun ne osuvat planeettaan, ne aiheuttavat yleensä pintavaurioita ja hajoavat törmäyksessä. Tämä johtaa siihen, että avaruuspöly leviää ja vesi imeytyy pintaan, mikä osaltaan lisää veden esiintymistä maassa. Raskaat pommitukset toivat luultavasti lukemattomia komeettoja maahan, mutta niistä ei juuri jäänyt jälkiä. Todisteet osoittavat kuitenkin muualle. Komeettojen näytteitä on analysoitu jo pitkään, ja vaikka niissä on veden perusosia, molekyylitasapaino ei täsmää. Siinä on paljon enemmän deuteriumia, vedyn isotooppia, mikä ei vastaa maan veden kemiaa. Komeettoja tarvittaisiin valtavasti, jotta maan nykyinen vesimäärä syntyisi törmäyksistä. Arvioiden mukaan alle 10% maan vedestä on komeetoista, joten meidän täytyy ehkä etsiä lähempää. Meteoriittiteoria oli pitkään suosittu, koska suuret taivaankappaleet saattoivat tuoda niin paljon jäätä, että maan ekosysteemi muuttui pysyvästi. Mutta uudet todisteet viittaavat siihen, että vaikka meteoriitit ja komeetat vaikuttivat asiaan, ne eivät todennäköisesti olleet riittäviä. Tämä on palauttanut ajatuksen, että vesi saattoi olla peräisin maasta ilman merkittävää ulkopuolista apua. Vaikea mahdollisuus, koska planeetta oli varhaisvaiheessa liian kuuma nestemäiselle vedelle. Vaikka maa yritti jäähtyä, ympäröivä universumi oli kaukana hiljaisesta. Johtavan teorian mukaan maan vesi tuli planeetalle jäisten planetesimaalien mukana, jotka kerääntyvät gravitaatiokenttiin, kuten asteroidivyöhykkeelle. Näiden taivaallisten rakennuspalikoiden uskotaan pommittaneen varhaista maata ja kuuta,
tuoden mahdollisesti meret, jotka näemme nykyään. Levoton universumi synnytti lukemattomia tällaisia kappaleita, jotka maan painovoima vähitellen veti puoleensa, kasvattaen sen massaa. Niiden tuoma vesi muodosti suurimman osan maan vesistä ja loi meret nykyiseen muotoonsa. Tämä herätti uuden kysymyksen. Jotkut tähän teoriaan skeptisesti suhtautuvat tiedemiehet viittaavat jalokaasujen pitoisuuseroihin maan ilmakehän ja vaipan välillä, mikä viittaa siihen, että ne ovat saattaneet olla peräisin eri lähteistä. Tämän vuoksi arvellaan, että suurin osa maan vedestä tuli vasta paljon kuun muodostumisen jälkeen, koska tuolloin saapui alle 1% maan massasta. Törmäyksen jälkeen merien muodostumiseen tarvittiin valtava määrä vettä sisältävää ainesta, joten kaikki voi johtua tästä suuresta törmäyksestä. Vuoden 2019 molybdeenin isotooppisuhteiden tutkimus vahvisti viimeisimmän hypoteesin asemaa, ja uudet todisteet tukevat sitä yhä. Tämän teorian mukaan suurin osa maan vedestä saapui tänne vasta kuun muodostaneen törmäyksen jälkeen, mutta se ei tullut tänne nesteen. Sen sijaan varhaisten planeettojen voimakas kuumuus piti sen kaasumaisessa olomuodossa. Kun maa vähitellen jäähtyi, tämä vesi tiivistyi ja satoi alas aikojen saatossa, lopulta täyttäen ne valtameret, jotka tunnemme tänään. Vastaus voi lopulta olla monimutkaisempi kuin luultiin. Ehkä se on kaikkea tätä. Tarina veden saapumisesta maahan monimutkaistuu jatkuvasti uuden todistusaineiston myötä. Teknologian kehitys antaa tutkijoille mahdollisuuden tutkia maanpintaa ja kuun kiviä ennennäkemättömällä tarkkuudella ja paljastaa maailmamme kemialliset rakennuspalikat. Vesi todennäköisesti saapui valtavien meteoriiskujen sekä pienempien komeettojen ja planetoidien mukana. Samaan aikaan maan ilmakehä saattoi muodostua luonnollisesti, jäähtyessään sulan planeetan ympärillä. Yhdessä nämä voimat loivat ainutlaatuisen ekosysteemin, jota kutsumme kodiksemme. Nämä kivet voivat paljastaa meille salaisuuksia vielä 50 vuoden jälkeenkin ja muuttaa maan tarinaa. Universumin salaisuudet alkavat paljastua. Katso, mitä NASA löysi aurinkokunnan reunalta. Tai katso tämä video.